Pappa! Ökare! Herra Junkkari lähti ainakin hyvin ja on tuolla kärkiryhmässä menemässä myös sinivalkoisissa väreissä. Miehet 40, men 14, 800 meters final. Junkkari on vielä siellä ihan kärkipaikoilla. Thomas Biedermann, Germany. Saksan Biedermann. Ja siinä oli sitten kyllä ihan tasaista rintamaa Neil Fitzgerald. 3 ja 4 ligan. Akastoksen! Nu går han upp, nu går Per upp. Nu går Per upp. Takasuoralla on niin tiivis ryhmä, että ei voi edes ennustaa millään lailla tämä tästä. Kuka tahansa varmasti tulee sitten tuolla kärkipaikalla, joten loppusuoran taistelu tästä on odotettavissa. Hieno juoksu. Tässä ratkeaa maailmanmestaruus. Neil Fitzgerald! United States tulee kärjessä, mutta taistelu on kovaa. Gött lopp, gött lopp. Det var jobbigt för Per det där. Det var hårt för Per det där. Ja. Han öppnade lite för hårt kanske. Han försökte...